Mitäköhän täälläkin taas tapahtunut? Ah, pitäisikö mun vaan lähteä seikkailemaan? Ei täälläkään mun kylässä varmaan ketään oo. Jättänyt kivammoisen viestinkin tänne. No, ainakin tiedät, että ne on vissiin lähtenyt jonnekin. Pitäisikö munkin lähteä? Oh, ah. Mitäkin mä lähdin oikeasti keskellä yötä? Okei, kiitos. Päivä tulee. Ei mulla oikeesti ole mitään muuta ruokaa. Ah, jes, aurinko. Mikä tää on? Kuinka paljon peloja tällä servulla on ja muutenkin? No kuinka monta taloa täällä? Mun talon vieressä on yksi talo. Tässä on yksi talo. Missähän muuallakin on? Varmaan miljoonia taloja. Täällä ei kyllä ole koristeltu hienosti, mutta ei oo mitään jätetty. Kukaan ei nähnyt tota. Ää, ää. Joku oikeesti muuttaa tänne ohjelmaan. En kaipaisi vieraita. Mm. Mulla on kyllä niin. Mulla on oikeesti niinku. Kyllä. Jos tuolta oikeesti löytyy jotakin Blacksmithistä, niin mä oon maailman onnekka. Kaikki kylät on luutattu tyyliin tällä servulla. Siis oikeesti. Mistä täällä on näin paljon mobeja? Ei kukaan ole vielä rakentanut sitä mobien vähennyskonetta. Okei. No en tiedä, onko joku käynyt tuolla. Tuo on pelkkää paskaa. Pitää varmistaa, ettei kukaan ole mun takana.
Miten tää servu on edelleen näin hyvässä kunnossa? Jo ihme, että hosting kestää. Täällä on tälläkin hetkellä monia tuhansia pelaajia varmaan. Tai jos ei tuhansia, niin Miksi tää näyttää niin nopeasti terveeltä talo, tai että tuli joku trap? Okei, tää itse asiassa näyttää jotenkin, että joku voisi elääkin tää. Ei täällä ollutkaan mitään. Miksi ei missään oo mitään? Ei tostakaan aukea mitään. Damn it. Miten täällä on yhtäkkiä niinku näin paljon taloja joka puolella? En mä jaksa. Mutta jos on ei niinku mitään on sisällä, ja sillä ei mitään trappia, eikä pilaaja, niin missäköhän kaikki on? Mitä ne järjestettiin joku kyläkokous, mistä mä en tiedä. Vai niinku... Käännättäis oikein oo. Ainakaan mobeja täällä ei oo, joten täällä ei varmaan oo ollut ketään pitkiin aikoihin. Kolmas talo. Oi, tää on kyllä niin hylätty oikeastaan. No, hämähäkin seittiä ja kaikkea. Katsokko, vois ottaa mukaan. Armoria. Oh, mit, mitä? Mit? Okei, miten toi on mahdollista? Miten toi on mahdollista, että mä en edes nähnyt noita ihmispartikleja? Miten on mahdollista? Miten on mahdollista? Tää brodi kävelee vedessä. Tää brodi kävelee vedessä. Eikä hitboxista, koska mitä apuu kun näillä on invisiblit. Ei. Tää 2v1. Tää 2v1 on oikeesti ihan hyvin pelaamaan. Oh shit. Oh shit. Not good. Okei, mä koitan eikä saada tän toisen kuikkaamaan. Ei itteni kuikkaamaan.
kävi ihan liian lähellä. Nyt kävi ihan liian lähellä. Nyt kävi ihan liian lähellä. Miten mä aion selvitä tästä? Miten mä aion selvitä tästä? Oh shit, oh shit, oh shit. Mä en oo varautunut tähän yhtä. Mä en oo varautunut tähän yhtä. Mä en oo varautunut tähän yhtä. Sinne meni mun se vesikin. Mä rupean pelaan Creeper PvPtäkin sitten. Tää... Mä kuikkaan. Näin jo kuikkaan, mutta mä kuikkaan. Oh. Missä on? Missä on reikä? Mini! Mene! Mene! Ah, ah, ah. Ei. Ei. Joo, oikeesti. Mä kuolen näin. Oli kiva tuntea. Miksi minä? Miksi minä? Mitä mulla edes on? Mitä mulla edes on? Mitä mulla on ja mitä ei oo? Mä en pysty keskittymään. Tilanne on yhtä kuin kusinen. Mä en voi mitään muuta kuin runnata. Miten mä onnistuin? Miten mä onnistuin tossa MLGs? Mihin sun kaveri jäi? Mihin sun kaveri jäi? Mihin sun kaveri jäi?
Miten ne löysi tänne? Tilanne on yhtä kuin kusipää. Oh shit. Not good. Minne mä yritän mennä? Täällä. Minne ne jäi? Eikö ne osaa kiivetä? Oh shit. Jääkö siihen? Mua ei kiinnosta. Toivottavasti mä pärjään näillä. Mulla jäi shulkerboxi invi. Mä voin tehdä näin. Toinen brodi jäi sinne. Oh shit. Mitä mä yritän? Mitä mä yritän? Hetkinen mut. Ei. Ei. Mitä mä yritän tällä? Toinen jäi. Latte Pro. Latte Pro jäi. Okei, yksi. Brody hyppää suoraan kovemmin. Sä oot hei niin hyvä pelaa. Sä oot hei niin hyvä pelaa. Ja jää! Ja jää! Kyllä mä menen kyllä... Miten näillä ei oo kusiset lootit? Nää on maksit.
Ei zombi on jäänyt kovemmin. Miksi sulla 2 miekkaa? Holy shit. Oli kyllä vähän tuuria ehkä, että mä voitin. Ei, toi on täynnä. No loput vaan edgesti. Okei. Ei, puolet näistä on posahta. Tai toivottavasti ne on sen kaverilla. Kimoti. Kuvitella, että olisin nyt jäänyt tolle skeletonille. Nyt mä saan sydänkohta, kun yhtäkkiä armor standi rupee liikkumaan ja hakkaamaan. Ai kato, luuttiin. Mä en halua rottaa flashia, hyi. Sydänkohtaus. No, puoli ilmasta luuttia, mä menettänyt paljon kun noilta sai. No se sitten jos myyty jollekin kauppiaalle yli hintaan ehkä. Kun on kumminkin makskaamat. Swift Snake bro, mitä? Miten? Mistä ne sellaisen on yhtäkkiä homman? Eikö aamullakin? Ennen kuin ei oo harvinaisia. Jos jollakin kauppiaallakin, miltä mä ostin nää, niin on tollasia. Aa. Minneköhän mä nyt aion mennä? Ja missäköhän mun koti on? Kai mä sen sit... Kyllä mä muistan sitten kun mä näen sen neitten talo. Jos mä löydän nää sinne. On kyllä kiva paittaa pitkästä aikaa, mutta ei tollanen yllätyshyökkäys oo kiva. Pääsisikö täältä vielä helposti ylös? Ui, pääsisikö tästä? Please. Yes! Pinto. Maata. Vihdoin. Me ei kauan paitattu luolassa yhtäkkiä löydän maata. Yes! Tuolla niitten talo on, joten jos muistan oikein. Noitten talo tulee tuolta. Joten... Hetken, missä mun gapit on? Mä tulin tuolta, avasin oven. Ei kun tuossa ei ollut ovia. Kiersin täältä, tulin sisään. Yhtäkkiä ne vaan niinku... Miten niinku ei se voi olla tässä niin... Toki niillä on invisibility, mutta... Silti, okei, niiltä sai hullu luutti. En käsitä. Ei voi ymmärtää. Voi voi. Nyt tässä on varmaan 2,000 blogin matkat kotiin jo päin. Mitä nyt tekis? 2 tyyppiä tappanut, ei riitä heti resurssit uuteen fightiin. Ne on jossain emon perisessä kaikki muut pelaajat. Ne on 2 basseja, pitäisikö mun niitä hyödyntää? Niin sitä vois saada ihan komeen kodin. Varmaan. Jos ne jaksais niinku jotenkin sisustaakin. Jos osais sisustaa. Se on se suurin ongelma varmaan.
No se vesi jäi sinne, ei voi mitään. Timothy meidän puol HP:ksi monta kertaa. Mä en olisi voinut kuolla tohon helposti. Välillä olisi ollut yksi hitti, niin mut olisi bännitty tältä serveriltä heti. Okei, mä saatan ehkä lähestyä. Tuossa on se... Oliks tää se base, jonka mä löysin ekana vai tokana? Koska mä epäilen tätä trapiksi. Vettä. Potion efektit loppuu. Tuossa on kylä. Ei enää kauaa ehkä. Please. Please. Mm, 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 mm. Mitäköhän tästä oikeesti tulee? Pitää kyllä varautua fightiin seuraavaan kerran, koska jos tollasia yllätyshyökkäyksiä yhtäkkiä tulee, niin ei voi tietää mitä tulee tulevaisuudessa. Eikä ainakaan kukaan jahtaamaan. Eikä varmaan muuttunut villageriksi. Missä mun base on? Ja tässä pitäisi vielä olla se yksi base välissä. Eiku niin, jo mä heitinkö mä tosta vuorelta tähän piarille? Heitin kai. Ainakin toivottavasti mennään tää mun viimeinen piarille. Enkä jaksa kiivetä tota. Ei, tohon. Aika lailla. Okei, jes. Jes. Tää oli aika lähellä mun base. Tää oli ihan hieno base oikeesti. Tällä servolla vissi joku builder. Chipstone. Trappeihin. Hyvä. Todella hyvä asia. Mene. Ei itse sen mekkä. Olisin kuollut varmaan tähän. Please. Please paljon. Kuinka paljon tässä on? Kone. 4. Okei. Okay. Yes. Ja 5. Itse asiassa 5 voi riittääkin ehkä johonkin. Jos mä teen jonkun, että vivusta väännän, niin sitten joku pistoni ja aukee. Okay. Tähän tuolla on edelleen campfire päällä. Eiku niin, ne ei varmaan sammu. Missä mun base? Vois kyllä lopettaa sen jälkeen. Niinku. Damn. Nyt se rupee näyttää kyllä tutulta. Please. Yes! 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 Vihdoin. Aa, aa, aa. Tuolla. Aina ei ole luolaajia yksinkertaisesti.
Ei voi mitään. Ainakin nyt varasetti tulevaisuuteen. Invisibility, yes. Yes. Todella hyvä asia. Ei, mun pitää hankkia pearleja kyllä. Miten nää meni? Tässä on tää. Tulee tohon. Tohon. Vetää tää. Mulla on visio, mitä mä saan nää. Hehe. Hehehehe. Ja mikä toi oli? Jes. Mä nyt invini heti täyteen. Jes. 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 Miten mulla on tällaisia varasetteihin varaa? Nette yritti kamaa. Jääkö siinä kaksi tollasta tai kaksi mukaan? Windchargeria. Onko näillä breeze rodeja yhtään? Tuolla. Missä mulla on laavaa tää? Mutta toi fight oli syvältä. Aivan perseestä. Eikö jo pikaksen tilalle tulee se? Tähän tulee pearlit ja... Eiköhän mulla tässä ole. Ai niin, oli 3 Enchanted Golden Apple. Taloudelle päivä. Eiku yö. Mikä ihme päivä. Nää näyttää edelleen hienommalta shadereilla. Eiköhän se ollut siinä.